Tervetuloa kuuntelemaan Finpecin kumppanit podcastia. Minä olen Maiju Hirvikallio ja toimin tutusti oppaananne teollisuuden ja energia-alan kuumimpiin puheenaiheisiin ja kiehtoviin näkökulmiin. Tänään me puhutaan siitä, miten liikenteen päästöjä voidaan radikaalisti vähentää puhtaiden polttoaineiden avulla. Paneudumme syvemmin siihen, mitkä liikenteen sektorit hyötyvät eniten uusiutuvista polttoainevaihtoehtoista, miten säätely ja innovaatiot tukevat puhtaiden polttoaineiden käyttöönottoa ja mitä haasteita ja investointitarpeita niiden laajamittaiseen tuotantoon liittyy. Näkemyksiään aiheesta meille tänään jakaa inspiroiva ja kehitysorientoitunut johtaja, jolla on selkeä visio puhtaammasta energiajärjestelmästä ja päästöttömästä liikenteestä. Hänellä on yli 15 vuoden kokemus kansainvälisestä energia-alan projektikehityksestä ja liiketoiminnan kehittämisestä. Nyt hän johtaa näkemyksellisesti puhtaan energian toteuttajaa, hankekehitysyhtiö Nordic Raingasia. Lämpimästi tervetuloa Nordic Raingasin toimitusjohtaja Saara Kujala. Kiitos. Kiitos. Tänään kuullaan Finpecin asiantuntijavieraana Finpecin liiketoimintajohtaja Jorma Paanasta, jolla on vahva kokemus puhtaasta energiantuotannosta ja vetyhankkeisiin liittyvästä kehitys- ja hankejohtamisesta, rakennuttamisesta sekä projektijohdosta. Tervetuloa. Joo, kiitoksia. Hei, mahtavaa, että olette tänään täällä. Aloitetaan Saara helpolla kysymyksellä sinulle. Mikä sai sinut kiinnostumaan työstä liikenteen päästömäärien vähentämiseen? No kyllä taustalla ilman muuta ollut tahtotila ylipäänsä tehdä sellaista työtä, joka tukisi päästövähenemiä ja jossa voisi vaikuttaa ilmastonmuutoksen vastaiseen työhön. Ja varmaan se inspiraatio lähti jo silloin, kun asuin Singaporessa ja siellä yhtenä kesänä oli valtavaa savusumua, joka syntyi siitä, että sieltä Indonesian puolella Sumatran saarella kulotettiin palmuöljyplantaaseja, joka on semmoinen säännöllinen toimenpide ja liittyy siihen viljelyyn. Ja se jotenkin konkretisoi hyvin voimakkaasti sen, että tähän niin kuin puhtaisiinkin polttoaineisiin liittyy sellaisia puolia, missä on paljon kehitettävää ja toi sellaisen ison palon siihen tehdä jotain asian eteen. Ja diplomi-insinöörinä sitten kun pääsin tutustumaan myös vetytoimialaan ja sen mahdollisuuksiin, niin ja se varmasti toi mut tämän asian äärelle. Toki myöskin toiselta puolelta se, että liikenne on yksi niistä sektoreista, joihin päästövähennyksiä on hankalin tuottaa. Esimerkiksi sähköverkkojen puolellahan on paljon helpompi tuoda esimerkiksi uusiutuvaa sähkön tuotantokapasiteettia. No, millä liikenteen sektoreisiin näet puhtaat vaihtoehdot erityisen lupaavana vaihtoehtona nyt tässä aluksi? No se on varmasti jo aika selvää, että henkilöautojen puolella tullaan vahvasti nojaamaan sähköautoihin, niiden määrä lisääntyy valtavasti ja myöskin ollaan tehty hyvin paljon markkina-analyysiä ihan Raingasinkin puitteissa, niin sähkö on huomattavasti energiatehokkaampi tapa henkilöautoihin kuin esimerkiksi vetyautot. Mutta sen sijaan, missä suora sähköistäminen on haastavaa, on sitten siellä raskaamman liikenteen puolella, missä taas sitten akkujen kapasiteetit ja paino ja latausajat muuttuu aika haastavaksi. Eli siellä erityisesti sitten nämä uusiutuvat kaasumaiset ja nestemäisetkin polttoaineet on vielä tärkeitä pitkään. Joo, olen samaa mieltä siitä raskaan liikenteen osuudesta nimenomaan, että se on niin vaikeasti sähköistettävä kohde kuitenkin, että sähkörekkoihin on aika huono, koska akut joka tapauksessa tulee painamaan jotain 6 000 10 000 kiloa ja ne vie sitten sitä rahtipainoa aika merkittävästi pois, että kyllä se nimenomaan niissä pitkän matkan kuljetuksissa raskaassa liikenteessä on se erinomaisen hyvä paikka näillä vedyillä ja se jatkojalosteilla. No mitäs, jos mennään ihan konkreettisiin toimenpiteisiin, mitä tämän eteen ollaan tekemässä, niin mitä ylipäätään tapoja meillä Saara on vähentää niitä liikenteen hiilidioksidipäästöjä? Niin, siinähän on varmasti tietenkin tuossa niin kuin käyttövoimapuolella jo tuli mainittua, että täysin päästöttömät vaihtoehdothan liittyy siihen liikenteen sähköistämiseen
ja nimenomaan siellä henkilöautopuolella ja totta kai myöskin niin kuin raskaan liikenteen puolella, esimerkiksi ehkä kevyemmissä, puhutaan niin kuin jakeluautoja tai kuorma-autoja, jotka vie vaikka tavaraa tukusta kauppoihin ja jäteautoja ja tällaisia, niin niihinhän tulee myöskin aika paljon sähköisiä rekkoja ja rekkayhtiöt tekee myös paljon tuotekehitystä niihin ja niitä malleja varmasti tulee markkinoille. Mutta sitten niiden raskaampien ajoneuvojen puolella niin voikin tosiaan niiden vetymoottoreiden kehittäminen kestää aikaa, jolloin silloin täytyy miettiä, että hei, jos meillä on nämä samat teknologiat käytössä, niin voiko polttoaineet sitten olla puhtaampia. Ja siellä sitten niillä raskaan rekkojen puolella tulee nämä esimerkiksi mitä meren kanssa kehitetään, eli uusiutuvaa kaasua, eli kaasurekkoihin puhtaampi vaihtoehto korvaamaan fossiilisia polttoaineita. Ja totta kai sitten ihan perinteisissä dieselrekoissakin on sitten uusiutuvia dieselpolttoaineita. Mutta sen päälle tietenkin, mitä muuta meidän pitäisi tehdä, niin vähentää tietenkin liikennemääriä, tehdä niitä tehokkaimmia, ylipäänsä suosia julkista liikennettä. Tällaisiahan tapoja tarvitaan myös, mutta totta kai ne niin kuin puhtaat teknologiat ja toisaalta puhtaat polttoaineet on siinä niin kuin se ehkä päällimmäinen, mistä tänäänkin keskustellaan. Kyllä. Ottaisin sitten vielä tämmöisenä infra-ihmisenä, infrataustaisena huomioon sitten myöskin tuon, mikä voi myöskin vähentää liikenteen hiilidioksidipäästöjä, eli tämmöinen ihan puhdas tämmöinen teiden parantaminen ja liikenteen sujuvoittaminen kaiken kaikkiaan ja kaupunkisuunnittelu ja logistiikkaan keskittymiset kanssa, että niin siellä on kanssa sitten potentiaalia myöskin näiden hiilidioksidipäästöjen vähentämiseen myöskin sitä kautta. Kyllä. Joo, liikennehän ei yksinään ole päästöongelma Suomessa, vaan teollisuudessa on vielä suuria päästöjä. Onneksi vihreä siirtymä tekee myös teollisuudesta entistä puhtaampaa. No, minkälaisia toimenpiteitä tarvitaan, joilla me edistetään näiden puhtaiden polttoaineiden käyttöä liikenteessä? No ehkä jos vielä otan askeleen taaksepäin, niin Suomessa tehdään paljon toimenpiteitä. Myös EU antaa vaatimuksia, mitä myös pitää tehdä. Eli niin kuin EUn puoleltahan tulee päästövähennystavoitteet jokaiselle jäsenmaille. Ja Suomessakin näitä tieliikenteen puolen päästövähennystavoitteita, niin nimenomaan ehkä pääasiallisena keinona siellä on se uusiutuvien jakeluvelvoite, joka on ollut myös aika paljon myös keskusteluissa ja määrää on muokattu ja valitettavasti myös alaspäin, mutta joka tapauksessa se on se tärkein elementti. Ja se myös luo sitä markkinaa uusiutuville polttoaineille. Totta kai sitten näiden sähköautojen puolella on omat mekanisminsa, millä yhtäältä sitten halutaan saada niitä sähköautoja markkinoille ja tehdä sitä kuluttajille edullista, mutta uusiutuvien polttoaineiden puolella niin nimenomaan se jakeluvelvoite ajaa sitä tavoitetta. Sitten jos katsotaan tarkemmin esimerkiksi meriliikenteen puolella, niin siellähän otetaan myös isoja askeleita, ja viime kesänä esimerkiksi EU hyväksyi tämmöisen Fuel EU Maritime-regulaation, mikä myös laittaa kepin muodossa tavoitteita sitten laivayhtiöille siihen, että niiden täytyy tietty määrä uusiutuvia polttoaineita käyttää siellä tuotannossa ja myös tuo niitä osittain niin kuin päästökaupan piiriin. Joo. Ja tällaisia. Ja se niin kuin paljolti lähtee regulaatiosta ja kertoo myös toisaaltaan siitä, että niin kuin uusiutuvat polttoaineet eivät itsessään pysty kilpailemaan fossiilisia polttoaineita vastaan. Että se, että me saadaan uusiutuvia polttoaineita, niin sitten vaatii sitä tahtotilaa ja semmoisia konkreettisia tavoitteita ja regulaatioita, joilla niitä saadaan käyttöön. Kyllä. Otan vielä kiinni sitä jakelutavoitteesta. Sehän on tosiaan hyvin merkittävä juttu, että se antaa sen tietyn prosentin sitä jaettavasta polttoaineesta oltava uusiutuvista lähteistä peräisin. Eli tänä vuonna se on 13,5% ja 2027 se on jo 22,5%. Ja sittenhän siinä on merkityksellistä se, että niin sanottujen kehittyneiden jakeiden se lisää velvoite sitten vielä, joka on tänä vuonna sen 2% kokonaisjakeluvelvoitteesta, joka avaa kylläkin hyvin paljon markkinoita sitten näille vedystä tehtäville jatkojalosteille, muun muassa tälle e-metaanille. Ja sitten
siitä EU-sääntelystä ottaisin vielä kiinni näihin tähän Fit for 55, tähän ilmastotavoitteiden oikeudelliseen velvoitteeseen, eli se 55% kasvihuonekaasujen vähentäminen kaiken kaikkiaan 2030 vuoteen mennessä, mutta sitten näille vetytankkausasemillehan on hyvin merkittävä tulevaisuus sitten tämä EU-AFIR-asetus, joka velvoittaa, että 2030 mennessä vetytankkausasemia pitää TEN-T-tieverkolla, mihinkä esimerkiksi Nelostie kuuluu Suomessa, niin olla 200 kilometrin välein näitä tankkausasemia, vetytankkausasemia, plus sitten vielä kaupunkien solmukohdissa sitten vielä erikseen. Eli summa summarum regulaatiolla on tosi iso merkitys siihen, että nämä puhtaammat polttoaineet tulee ja niitä aletaan aktiivisesti käyttämään. Joo, kyllä. Ja nimenomaan, että toisaalta sitä kautta, että niiden käyttöä tuetaan, niin kuin toi Tukinolle vetytankkausasemilla oli hyvä esimerkki, mutta toisaalta myös sitten velvoitetaan polttoaineen jakelijoita niitä myös ottamaan käyttöön. Kerrotaan vielä semmoinen yksinkertainen asia kuulijoille, jotka ei ole niin inessä tässä skeneessä. Mitä se tarkoittaa käytännössä näille vaikka rekkayhtiöille? Eli onko heillä velvoitetta alkaa käyttämään niitä puhtaampia polttoaineita? No regulaatiossa nämä velvoitteet uusiutuvien polttoaineiden jakelussa tulee nimenomaan niille jakelijoille, joille logoilla sitten tankataan autoja, eli heidän pitää huolehtia, että siitä heidän niin kuin aina vuotuisesta myyntimäärästä on tietty osa uusiutuvia polttoainetta. Varmasti myöskin erityisesti niin kuin logistiikkayhtiöille, niin heillä on myös paljon asiakaspuolelta tulee sitten velvoitetta ja toivomuksia ja tahtotilaa, että he investoivat sellaiseen uuden aikaiseen kuljetuskalustoon, että on ne sitten sähkörekkoja tai vetyrekkoja tai muuten ottavat sitten uusiutuvia kaasuja käyttöön. Se varmasti osaltaan edistää tätä siirtymää puhtaisiin polttoaineisiin, mutta nämä vaatimukset tulee sinne polttoaineen jakelijoiden puolelle. No, minkälaisia innovaatioita on kehitetty tai ylipäätään tarvitaan vielä, jotta puhtaat polttoaineet tulisi laajasti käyttöön nyt mahdollisimman nopeasti näiden fossiilisten rinnalle ja niiden ohi? No, mä voin ehkä kertoa ainakin omalta osaltaan esimerkin siitä innovaatiosta, mitä me Reenkaasilla tehdään. Eli tuossa mainitsin uusiutuvat kaasut, ja onhan se aivan uudenlaista liiketoimintaa, että me tehdään käytännössä sähköistä polttoainetta. Eli se, mitä noin meidän laitokset sitten tekevät, kun aloittavat tuotantonsa, niin me ostamme suomalaisista tuulivoimaista suomalaisella tuulivoimalla tuotettua uusiutuvaa sähköä, ja sillä sähköllä sitten pilkotaan vedestä vetyä tämmöisissä elektrolyyserilaitteissa. Sitten meillä on suomalaisia kunnallisia energiayhtiöitä kumppaneina 6 paikkakunnalla, ja heidän voimalaitosten savukaasuista otetaan hiilidioksidia talteen. Ja nämä hiilidioksidi ja vety sitten yhdistyy tämmöisen metanointisynteesissä metaanikaasuksi. Ja se on kemiallisesti ihan vastaava tuote kuin biokaasu. Se on itse asiassa kemiallisesti aivan vastaava tuote kuin fossiilinen maakaasu, mutta sen energian lähde on se suomalainen tuulivoima, eli se on sähköpolttoaine, ja sitä voidaan tankata sitten näiden kaasurekkojen ja nesteytettynä myös sitten laivojen tankkiin, ja sitä kautta lisäävät uusiutuvien polttoaineiden kulutusta. Ja se ehkä merkittävä ero siinä vanhoihin niin kuin vaikka biokaasuun tai biopolttoaineisiin on se, että Suomessa on valtava määrä potentiaalia rakentaa uutta tuulivoimaa, ja sillä lailla saadaan myös skaalaa etua, kun sähkö siirtyy paljon pidempiä etäisyyksiä, isompia määriä verkkoja pitkin kuin vaikkapa sitten niin kuin biopohjaiset materiaalit biokaasuvalmistukseen, ja lisää sitä kautta tosi paljon tuotantoa ja avaa sellaisia pullonkauloja, mitä tuossa markkinalla on. Kyllä. Toihan kuulostaa siltä, että ollaan niinku vihdoin teknologisessa läpimurrossa, että otetaan 2 eri hukkaa ja yhdistetään, ja tadaa, me saadaan niinku voittavat kortit siihen, että päästöt vähenee liikenteessä.
Niin, tosiaan vielä tuo e-metaan, niin se on sikäli tosiaan hyvä, että sitä voidaan käyttää ihan täysin samoissa kohteissa kuin maa- ja biokaasua ja nesteytettynä se sitten sopii kanssa näihin samoihin kohteisiin kuin nesteytetty maakaasu, eli LNG, ja se ei tarvitse sitten mitään isoja laitemuutoksia eikä isoja investointia sitä myöten, eli sillä on kyllä ihan hyvä tulevaisuus, ja sitten pystytään myöskin hyödyntämään nykyistä maakaasuputkistoa sitten sen siirtämisessä kanssa, että se on erittäin hyvä tuotettu e-metaani kyllä. Joo, näin. Ja se on esimerkiksi meidänkin hankkepaikkakunnista Lahdessa ja Kotkassa ja Keravalla nimenomaan, niin tämä tuote siirretään sitten GasGridin kaasuverkkoon ja sitä kautta saadaan kuljetettua. Ja totta kai niin paljon on toiveita ja varmasti mennäänkin enemmän siihen vedyn suoraan käyttöön ja tulee niitä vetyrekkoja ja erilaista teollisuutta, joka käyttää sitä vetyä suoraan. Ja ilman muuta meilläkin on sitten toiveena, kun ollaan rakennettu tätä vedyn tuotantokapasiteettia siihen jatkojalostusta, että voidaan myös sitten joistain hankkeista niin kuin suoraan myydä vetyä myös teollisuuden käyttöön, mutta se niin kuin puhtaan vedyn käyttöön perustuva vetytalouden kehitys on vielä sen verran epävarmempaa. Ja siinä ehkä enemmän on sellaista munakana-tilannetta, että kehitetäänkö teknologioita vai tuleeko tuotantoa, niin tämä e-metaani auttaa meitä nimenomaan päästä niihin pullonkauloja yli ja saada näitä hankkeita nopeasti liikkeelle. Se on hyvä, koska silloinhan tämä lähtee tämä vetytalouskin konkretisoitumaan, kun me saadaan oikeasti ne ensimmäiset aktiiviset tekijät ja tuotanto käyntiin. Mitäs sitten, jos pureudutaan nimenomaan tähän e-metaaniin, niin mikä tekee siitä just kilpailukykyisen vaihtoehdon puhtaan liikenteen polttoaineeksi? No, jos aloitan tästä aiheesta, niin tuossa taisin mainita, ja mainittiin molemmat muutama sana, eli tietenkin se, että sille on ylipäänsä olemassa se loppukäyttömarkkina. Suomenkin teillä ajelee paljon kaasurekkoja ja sitten näitä isompia LNG-rekkoja, jotka pystyy suoraan käyttämään tätä polttoainetta ilman laitemuutoksia, niin sehän on iso plussa. Toisekseen sitten, mikä tässä niin kuin tuotantoprosessissa on myös tärkeää ja Suomen olosuhteissa, kun me tehdään suomalaisten energiayhtiöiden kanssa yhteistyötä, on se, että kun tuotantoprosessi itsessään ei ole kaikkein energiatehokkain, se ei pysty kilpailemaan esimerkiksi akkujen kanssa, että siellä on häviöitä sekä sen vedyn tuotannossa elektrolyyserien osalta ja ehkä vähemmissä määrin sitten siinä metaanin konvertoinnissa, mutta ne häviöt eli syntyy hukkalämpöinä ja ne pystytään taas jatkojalostamaan lämpöpumpuista kaukolämmöksi, mitä meidän energiayhtiökumppanit käyttää, ja sitä kautta itse asiassa saadaan tosi korkea prosessihyötysuhde tähän tuotteelle. Ja se on taas tärkeää sille, että ne uusiutuvan sähkön molekyylit saadaan hyvin käyttöön, ja se hyödynnetään sitten sekä polttoaineena ja lämpönä, ja sitä kautta auttaa myös kaupunkien päästövähennystavoitteiden saavuttamisessa. Niin ne on varmasti ne konkreettisimmat hyödyt, nopea hyödynnettävyys olemassa olevan infrastruktuurin kautta ja myös tämä yhteistyömalli, mikä mahdollistaa sen korkean hyötysuhteen tähän tuotantoprosessiin. Mitkä on suurimmat haasteet sitten puhtaan polttoaineen tuottamisessa liikenteelle? Me aina sanotaan Rengasissa, että meillä on koko ajan 1,3 miljoonaa ongelmaa ja joka päivä me niitä ratkotaan useita, mutta aina tulee uusia tilalle, mutta ne on yleensä aina pienempiä kuin ne edelliset, mikä on sen merkki, että eteenpäin mennään ja se kuuluu asiaan ja on tietenkin tällaisen uuden liiketoiminnan suola. Mutta mistä tällainen jatkuva ongelmanratkaisu juontaa on se, että kaikkiaan tehdään ensimmäistä kertaa. Että totta kai vetytuotantolaitoksia ja elektrolyysereitä on ollut kymmeniä vuosia tuotannossa Suomessakin teollisuuden käytössä ja maailmalla siinä ei ole mitään uutta. Hiilidioksidia otetaan talteen teollisuudessa. Tällaisia metanointireaktoreita ja muita prosessireaktoreita on tehty. Et siinä ei sinänsä, teknologioissa ei ole sinänsä uutta, mutta tietenkin kun ne laitetaan yhteen tämmöiseksi laitoskonseptiksi, joka me vielä monistetaan monelle paikkakunnalle, niin siinä on monta valintaa tehtävänä ja se tehdään ensimmäistä kertaa, että sellaista viisaampaa tahoa ei ole, jolta näitä asioita voitaisiin kysyä. Ja sama pätee tietenkin tähän niin kuin arvoketjuun meidän kumppaneihin.
joiden kanssa solmitaan sopimuksia, on se sitten meidän energiayhtiö tai tuulisähkön tuottaja. Ja ehkä tässä puhtaan energian tapauksessa myöskin se yhteistyö, mitä ollaan tehty esimerkiksi Gasumin kanssa nyt tämän Tampereen kaasumyyntisopimuksen puolella. Ja Gasum sitten meidän kaasun ostajana me jakelee sitä sinne liikenteen käyttöön, niin siinäkin on monta yksityiskohtaa, joita pitää sopia ja se on paljon työtä, kun mietitään, että miten ne toimitukset ja riskit ja kaikki siihen niin kuin yhteistyöhön liittyvä ratkotaan, niin sillä lailla se myös syntyykin se arvoketju ja varmaan itsessään se semmoinen niin kuin iso yhtälö, mitä me ollaan tässä ratkomassa hyvää vauhtia. Siinä on melkoinen Tetris ratkaistavaksi. Niin, kyllä tuotantolaitosten puuttuminen yleensä on aika suuri haaste, mikä sitten tänne liikenteeseenkin vaikuttaa. Että näitähän nyt on ollut joku 28 hanketta, joista on nyt tainnut jo 14 ainakin peruuntua tai ainakin pahasti siirtyä. Johtuu varmaankin sitten näistä talouden hyytymisestä ja korkeista koroista ja investointikustannusten nousuista ja tukipäätösten odottelemisista ja tällaisista tekijöistä, mutta kuitenkin siellä semmoista aiepuumia on olemassa ja toivotaan kovasti, että sieltä niitä investointeja, vetyinvestointeja sitten lähtisi tulemaan. Ja on luonnollista tietenkin, että nämä tuotantokustannukset on varmastikin väkisinkin kalliita vielä ennen kuin lähtee sitten oikealle linjalle nämä tuotannon tekijät sitten. Ja yleensä muutenkin tämä infrastruktuurin kehittäminen on kanssa varmaan yksi haaste sitten. Ja kaikki tämmöiset varastointi-, kuljetusasiat ja yleensäkin markkinoiden hyväksyntä sitten näille asioille. Joo, tuossa oli ihan hyvä ja kattava lista tietenkin asioita mitkä näkyykin paljon keskustelussa, mutta toisaalta mun mielestä se on ollut aika hienoonkin huomata, että mainitsit toi hankemäärän, en ole sillä lailla pitänyt itse kirjaa, että montako niitä on, mutta esimerkiksi EKhan pitää näistä Suomeen suunniteltuista vihreistä investoinnista listaa, ja sehän niin kuin osoittaa se, että kuinka hyvä paikka Suomi on näille vihreille investoinneille, että tänne osoitetaan niin paljon kiinnostusta. Kyllä. Ja niistä tekijöistähän on paljon keskusteltu, mitä sitä ajaa, mutta onhan se niin kuin todella poikkeuksellista myös. Mutta se, mitä nyt on huomannut myös tässä Reen kanssa, että kyllä se, että kaikilla näillä kehittäjillä tietenkin on se sama dilemma, että ensimmäistä kertaa on tekemässä ja totta kai silloinkin kun asiat edistyy, niin välillä ne voi kestää ja jotkut hankkeet saattaa sitten oikeasti suunnitellakin sitä tuotantoa vasta pidemmälle tulevaisuuteen. Niin selkeitä Suomen vahvuuksiahan nyt kuitenkin on tämä halpa sähkö ja vakaa sähköverkko kaiken kaikkiaan, sitten tuo biogeeninen hiilidioksidi ja ennustettava ja vakaa yhteiskunta ja nimenomaan sitten myöskin tuo puhdas vesi, koska siitä saadaan sitten aika helposti tehtyä sitten tätä teollisuusvettä, tätä demivettä, mitä tämä elektrolyysäriprosessi sitten vaatii. Just näin, kyllä. No te Nordic Raingasilla olette rakentamassa tosiaan tätä hajautettua puhtaiden P2X-kaasupolttoaineiden tuotantoverkostoa Suomeen. Niin te olette pioneerina, te teette nyt ensimmäisenä, mutta minkälaisia muita investointeja me tarvitaan, että puhtaiden polttoaineiden tuotanto oikeasti lähtee käyntiin ja se saadaan tosiaan aktiivisesti käyttöön raskaaseen liikenteeseen ja meriliikenteeseen ja muihin? Joo. Hyvä kysymys. Tuossa muutama pointti tulikin nimenomaan se, että se vahva sähköverkko, tuulivoimainvestoinnit, nehän on se niin kuin pääraaka-aine kaikkeen tähän sähköpolttoaineiden tuotantoon. Ja Suomessa tosiaan on iso potentiaali maatuulivoimahankkeille ja merituulivoimaa ja aurinkovoimaa on tulossa myöskin. Ne tietenkin tulee myös vähän sillä lailla käsi kädessä, että uusiutuvan sähkön investoinnit tarvitsevat sitä kulutuspuolta, eli niitä sähköostosopimuksia toteutuakseen ja myös toisinpäin.
Ja vahva sähköverkko sitten taas mahdollistaa sen sähkön siirron, ja se on myös yksi Suomen etu, että täällä on vain yksi hinta-alue, joka mahdollistaa sen, että sitä sähköä voidaan ostaa ympäri Suomen. Muuten nämä EU-säännöt sitten rajoittaisi aina sen sähkön hankinnan sille samalle hinta-alueelle, missä on se vedyn tuotanto. Mutta kyllä ylipäänsä tämän lisäksi niin tietenkin ala tarvii muitakin toimijoita ja sitä semmoista skaalaa ja osaamista joka puolella, että on se sitten niin kuin, teknisellä puolella ja konsulteilla ja käytössä ja huollossa ja kaikkiin tähän arvoketjuun liittymissä. Ja sitähän syntyy sitä kautta, että täällä on konkreettisia hankkeita, jotka toteutuu, ja sitten myös niitä loppukäyttäjiä, jotka näitä uusiutuvia polttoaineita käyttää. Kyllä. Ja onneksi meillä on valveutuneet kuluttajat, jotka viime kädessä sitten myös tekee sitä kysyntää kaikille uusiutuville ja vastuullisille vaihtoehdoille. No, jos me vähän katsotaan tuonne tulevaisuuteen, niin milloin me nähdään puhtaita polttoaineita muussa liikenteessä? Nyt tullaan raskaaseen liikenteeseen, kohta mennään meriliikenteeseen. Mitä tapahtuu seuraavaksi? Joo, kyllä. No, tuossa mainitsin jo aikaisemminkin, että esimerkiksi meriliikenteen puolella EU nyt sopi säätelystä EU-alueelle meriliikenteessä, joka on nyt tulossa tai tuleekin voimaan sekä sen niin kuin päästökaupan osalta että näiden niin kuin uusiutuvien polttoaineiden käytön vaatimuksena. Myös lentoliikenteelle on vastaavia säätelyitä mielestäni jo voimassa. En ole itse niihin niin perehtynyt, koska tämä meidän lopputuote e-metaani ei tuonne lentokonepolttoaineeksi sovellu, mutta sielläkin on niin kuin vaatimuksia uusiutuvien polttoaineiden käytön lisäämiselle, ja sehän luo tosi paljon kysyntää nimenomaan näille niin kuin kehittyneille biopohjaisille polttoaineille. Et sinänsä mielestäni ehkä se aikajänne ei ole niinkään eri, mutta totta kai mitä nytkin näkee vaikka Suomen jakeluvelvoitteen puolelta, ne määrät on sitten niin kuin tieliikenteen puolella paljon isompia, kun taas sitten siellä meriliikenteen ja lentoliikenteen puolella ne niin kuin käytetyn polttoaineen volyymit on niin suuria, että niitä on ehkä hankalampia saavuttaa ja vie pidemmän aikaa, että saadaan tarpeeksi tuotantoa niitä varten. Ottaisin vielä tuon junaliikenteen kanssa tässä, että näitähän nyt on tuolla Keski-Euroopassa Saksa panostanut aika kovaankin jo tuohon junaliikenteessä vedyn käyttöön, ja Italia ja Espanja sitten myöskin, ja sitten näitä junavalmistajia on sitten kanssa ottanut aika hyvästi asian hallintaan kanssa, ja sitten on tämmöisiä hyviä signaaleja kyllä olemassa siitä, että junaliikenteessä nämä lähtee kanssa kehittymään tämä vetymaailma aika hyvästi. Siellähän on tämmöinen nytkin ihan viime päivinä uutisoitu tämmöistä vetyjunasta, joka teki tämmöisen Guinnessin ennätyskirjajutun, että 2803 kilometriä pysähtymättä liikennöi. Toki sehän ei onnistu tosielämässä näin, koska se juna ei pysähtynyt kertaakaan ja rata oli joku tasainen jossakin Coloradossa oleva rata, mutta siitä huolimatta nämä on kuitenkin tämmöisiä hyviä signaaleja, että sillä junapuolellakin mietitään näitä asioita varsin vahvasti. Ja toi on aika kiinnostava uutinen. Ehkä just junaliikenne tai raideliikenne yleensä se on ehkä vähän samanlaista kuin henkilöautopuolella, että siellä kuitenkin sähköisyysratkaisuja on niin paljon, että ehkä se keskustelu, ainakin oma ajatus on, että se on ollut, että se niin kuin sähköistäminen on sielläkin se vahvin tapa, mutta ehkäpä sitten kiinnostava kuulla, että myös tämmöistä vetykäyttövoimaa sinne kaavaillaan. Ja niin lähinnä taitaa kuitenkin vielä olla, on kuitenkin vielä niitä dieselvetureitakin olemassa, niin lähinnä ensisijaisesti niiden korvaajaksi. Ja kyllä toki näissä Saksa-Italian hankkeissa, niin niissä on ajettu kyllä ihan oikeastikin jo yli 1000 kilometriä sitten jo aina vielä tankkauksella, että ne on kyllä hyviä juttuja. Kyllä. No hei, sitten viimeiseen tulevaisuuskysymykseen. Te Nordic Raingasilla
teidän tuottamilla uusiutuvilla polttoaineilla voidaan vähentää siis tätä fossiilisten dieselpolttoaineiden käyttöä raskaassa liikenteessä noin 20% vuoteen 2030 mennessä. Toteutuuko tämä, eli otetaanko käyttöön niin, että 20% vähennisi vuoteen 2030 mennessä ja mitä sen jälkeen? Joo, ilman muuta toteutuu. Tuo on se meidän tavoite siitä tuotantokapasiteetista, mitä me 2030 sitten pystytään tuottamaan uusiutuvia kaasupolttoaineita Suomessa. Se on noin 300 megawattia tämän e-metaanin tuotantotehoa, vastaa noin 20% raskaan tieliikenteen käytöstä. Veikkaan, että ehkä ihan kaikki sitä polttoaineesta ei mene tieliikenteeseen. Osa varmasti menee myös sinne laivaliikenteeseen, jossa kysyntä on kova, mutta yhtä kaikki vähentävät sitten fossiilisten polttoaineiden käyttöä tuon määrän. Ja se on se meidän tavoite Suomessa, ja kun ollaan lähempänä sitä, niin ehkäpä sitten siirrymme Suomen ulkopuolelle vielä kunnianhimoisimmin tavoitteen ja viedään tätä oppia maailmalle. Katsotaan sitten. Ja viedään suomalaista osaamista ja hyvinvointia. Tästäkin saadaan siis vientituote. Juuri näin. Ihan mahtavaa. Niin, 10% EU:n päästöttömästä vedystä Suomesta vuonna 2030. Kyllä. Hei, loppuksi meillä on ollut tapana kysyä tämmöinen rento kysymys sinulta. Hei, mitä oot viimeksi innovoinut töissä tai vapaa-ajalla? No, varmaan töissä on jonkun asteista innovointia koko ajan, mutta vapaa-ajalla on nykyään lähes joka ilta ollut mun 2 lapsen kanssa futiskentällä. Me varmaan innovoidaan jotain hassuja jalkapallokuvioita siellä sitten. Ihan mahtava vastaus. Hei, kiitos paljon Saara vierailustasi Finpeckin kumppanit podcastissa. Kiitos.